hieno esitys Mistä tää musiikki on peräisin? Posse. Onko oikein sulla paljon erilaisia sanotuksia jo takaisin? No on posse. Resis posse. Aika paljonkin. No, sulla oli tärkeitä teemoja tuossa sanotuksessa. Siinä on niinku koulukiusaamista ja yleisesti koulussa. Niin mistä sä nyt saat ne kaikki ideat? No, resis posse. Resis posse. Resis posse. Hauskaa elämä täällä saa on. Iloisia asioita tulee mieleen. Joku aina menee, joku aina ilon suhde. Tärkeä elämä on